No niin, hyvää päivää. Nyt on tultu ja mökkipellot on saatu kynnettyä, mökkipellot on saatu karhittua ja mökkipellot on saatu vielä äestettyä. Että nyt tälle isommalle puolelle, mitä tuossa karhittamiskohdassa näkyy, niin tulee sitten tuo riistapelto, riistaniitty ja sitten siihen, oikohan se vehnää vai ohraa, mitä mulla on muutama säkki, niin kylvetään tähän. Ja sitten tähän pikkupuolelle tulee sitten peruna. Että toivottavasti sitä perunaruttoa ei niinkään tuu. Ja tässä näkyy jo, mulla on nuolukivi tässä ja jäniksen ruokintaa. Ja tuossa kuusen tykönä, kun mä tulin tähän, niin mä rassasin tota kyntöauraa ja rupesin ihmettelemään, että hetkonen, mikäs tossa on. Ja siinä seisokin kauris. Pieni kuva tähän näin siitä, tai pätkä video, kummassa näkyy paremmin. Ja sitten sen jälkeen mä kävin raktori hakemassa tuosta naapurista, kun se oli lainalla. Ja tuli pieni pätkä video, hornetti tuli ihan matalalla tuosta ylitteen ja meni melkein puittain latvoja hipoen. Ja sitten tuossa kynnin ja ihmettelin, että mikä ihmeen juttuytys alkoi taas, niin meni jo toinen hornetti sitten peräkannaa tuonne. Ties minnekä oli vaan matkalla. Mutta tää oli tämmönen peltopäivä. 6 tuntia on tehty töitä, ahkeraa on ollut työskentely. Ei mitään, pistäkää kanava tilaukseen, tykätkää videosta, kommentoikaa ja nähdään seuraavissa videoissa ja askareissa. Se on, morjes!